Voi lähteä sairaalasta tossa kunnossa. Kuule, pikkusen liian myös tulla kiinnostunut mun hyvinvoinnista. Iida, sä oot jo pystyssä. Miksi sä oot noussut ja irrottanut tipan? Mä oon ihan kunnossa ja haluan kotiin. Sä oot kaikkea muuta kuin kunnossa. Testitulokset on tullut ja mulla on tarkempaa tietoa sun tilasta. Mikä Iidalla on? Alkoholimyrkytys johtui osittain siitä, että Iida joi kokemattomana niin paljon kerralla. Kuinka niin osittain? Siitä mä keskustelisin teidän ja Iidan kanssa mieluiten ihan rauhassa. No sano vaan suoraan, kun kerran kaikki on niin kiinnostuneet mun asioista. Sä olet Iida vakavasti aliravittu. No enkä oo. Mä epäilen, että sä sairastat anoreksiaa.